Tervetuloa Turun helluntaiseurakunnan ikkunoita armoon lähetyksen pariin. Nyt olemme muutaman päivän ajan katselleet Jeesuksen sanoja ristillä ja nyt vaihdamme näkökulmaa ja katselemme anteeksiannon teemaa. Tänään avaamme ikkunan numero 43 ja luemme Matteuksen evankeliumin luusta 18 jakeen 21. Silloin Pietari tuli Jeesuksen luo ja kysyi, Herra, kuinka monta kertaa minun on annettava anteeksi veljelleni, joka rikkoo minua vastaan? Ihanko 7 kertaa? Jeesus oli juuri puhunut eksyneen lampaan ja syntiä tekevän veljen etsimisestä. Eksynyt oli tehnyt vääriä reittivalintoja ja joutunut pois kartalta. Syntiä tehnyt taas oli rikkonut Jumalaa ja ihmisiä vastaan. Jeesus tuli etsimään ja pelastamaan kadonneita. Samalla hän tuli myös etsimään etsijöitä, niitä, jotka hänen kanssaan rakastaisivat eksyneitä ja syntiä tekeviä, tarjoten heille mahdollisuutta muutokseen. Pietari ymmärsi, että jokainen tällainen etsijä on kutsuttu välittämään anteeksi antoa. Mutta mitä sitten, jos rikkomus tulee lähelle, kohdistuukin omaan itseen? Kuinka pitkälle anteeksi annossa tulisi silloin mennä? Milloin raja tulee vastaan? Riittäisikö 7 kertaa? Pietarin kysymykset toivat hänet Jeesuksen luokse. Minne sinun kysymyksesi ohjaavat sinut tänään? Rukoilemme. Isä, sinä näet kaikki ne kysymykset, joita meidän mielessämme pyörii, joihin me tarvitsemme vastauksia. Auta, että jokainen meidän kysymyksemme voisi ohjata meidät sinun luoksesi. Kiitos siitä, että sinulta tulee vastaus, joka tyydyttää meidän sielumme ja joka antaa meille suuntaa elämässä. Kiitos siitä, että autat meitä Pietarin tavoin tulemaan sinun luoksesi silloin, kun emme ymmärrä, kuinka missäkin asiassa tulisi toimia ja menetellä. Aamen.